Joo, alettiin tässä tänä kesänä rakentaa uutta saunaa, kun toi vanha alkoi olla jo käyttöikänsä päässä. Oli varmaan, kukaan ei tiedä kuinka vanha se oli, mutta noin 70 vuotta tai 50-70 vuotta vanha sauna ja se alkoi olla jo vähän niin kuin lopussa. Niin nyt tehdään uusi sauna tänne saaristoon. Taas tässä Sipoon ulkosaaristossa. Niin tänään on vähän haasteellista rakentaa ja ei ole kaivinkoneita eikä muutenkaan sähkö meillä täällä on, mutta ei juoksevaa vettä ja merestä tietysti saa vettä, mutta se on vähän semmoista vettä, mitä ei esimerkiksi betoniin voi käyttää. Niin. Sitten tää ensimmäiseksi kun alettiin rakentaa täällä, niin totta kai meidän piti saada tavarat tänne. Ja vaikka toi saunamökki nyt ei joku 15 neliöä, mutta siinä on kuitenkin yllättävän paljon tavaraa. Mutta onneksi tää Sipon saaristossa, niin täällä on semmonen iso lautta, mikä nosturilla nostaa noi tavarat tuohon rannalle sillain pikkunippuina, mutta kuitenkin sitten lähelle rakennuspaikkaa. Siinä on 20 metriä nosturilla, mihin se pystyy ne muutama 1000 kilon niput nostaa. Niin se auttaa todella paljon. Ja sitten ollaan täällä kun ollaan ja sitten kun jotain tavaraa puuttuu, niin se pitää pikkuveneellä lähteä hakemaan tuolta mantereella ja se ei ole sitten niinku ihan halpaa ja nopeata toimintaa. Siinä on vähän haasteellista aina, että olisi tavarat tarkkaan laskettu ynnä muuta. Ja sitten saaristoon kun rakentaa, niin kannattaa ottaa se 20-30% ylimääräistä, että se tulee kuitenkin paljon halvemmaksi kuin että sieltä vähän puuttuu tavaraa, niin sitten sitä lähdetään hakemaan erikseen. Siinä on aika hyvä paikka tulla. Laitetaanko tää kivien päälle? No niin pitkällä vaan kun tulee. Jotain rouvaa. Perustusta tehtiin tuohon kivenkoloihin ja kanonkoloihin ja mitä kaikkea täällä nyt onkaan, kun ei tosiaan ole kaivureita ja sitten on aikamoinen juurakko tuolla ja sitten ei tiedä miten syvälle noin menee aina noin vuonot tuolla, missä on multaa ja juurikkoa ja kiveä, niin ei oikeasti päästä sinne peruskallioon asti millään tavalla tai päästäisi, mutta pitäisi vuosi kaivaa lapiolla sinne. Että
Sitten tuossa isoja kiviä käytetään hyväkseen ja mitkä on siellä vuosikymmeniä tai vuosisatoja ollut, niin ne kyllä pysyy siellä paikallaan. Että kuitenkin puhutaan vain 15 neliön saunarakennuksesta, mikä on kuitenkin kevytrakenteinen, niin ei tarvi mitään pilvenpiirtäjän perustuksia olla siinä, että varmasti pysyy siinä mitoissa ja paikallaan seuraavat 30 vuotta, ettei montaa milliä mikään kivi painu siellä. Ja sinne ollaan tehty sitten mahdollisuuksien mukaan ollaan tehty sitten lisätukia ynnä muuta. Ja sitten perustuksiin nyt meni jokunen päivä siinä ja sitten sen jälkeen kun ollaan päästy rakentamaan ihan puun runkoon, niin sitten seuraavissa kuvissa näkyy mitä ollaan 4 päivän aikana saatu aikaiseksi siihen niin ja nyt ollaan rakennettu siihen sitten vähän niin kuin meille vähän työtelineitä niin yläkertaan kuin alakertaan, että muuten tuolla pitäisi noita kivikossa kahlata siellä ja se on aika hidasta kun ei ikinä tiedä milloin kompastuu ja muutenkin todella hankala liikkuu, niin ollaan tehty sitten semmoisia väliaikaisia telineitä tuohon ihan niin kuin maan tasoon, kun ei ole todellakaan tasasta maanpintaa juuri missään. Ja sitten kun ollaan täällä saaristossa ja täällä on aina välillä esimerkiksi sähkökatkoja, niin Devaltti lähti tukemaan meitä vähän sillä tavalla, että se lainasi meille noita työkaluja, mitkä kaikki toimii akuilla, pattereilla, millä nyt kumpi sana nyt on oikein, mutta ollut helppo rakentaa niillä työvehkeillä ja yllättävän hyvin toimii noin pattereilla jiirisahat ja kääntöpöytä tai pöytäsirkkeli, että 2-4 menee halki ihan niin kuin heittämällä ja naula pystyy tosiaan kestää, vaikka ampuu monta sataa naulaa päivässä, niin yksi akku riittää, että on kyllä loistavia vehkeitä.